sä katsot Viini TV:tä, maailman aurinkoisinta viiniohjelmaa, ja kuten huomaatte, nyt on tosiaan studio muuttunut erinomaiseen settingiin. Viini TV on löytänyt tiensä Santorinin saarelle Kreikkaan. Ja mä ajattelin kertoa teille tänään pikkuriikkisen Santorinin viineistä. Monet ei niitä tunne. Täällä tehdään enemmänkin valkoviinejä ja makeita Viin Santo-tyylisiä valkkareita. Mutta mä ajattelin tänään maistaa tässä näin Santorini ja Syrtiko Santo Wines. Mä kävin nopeasti nappaseen tän supermarketista. Tällä saarella, tää on aika pieni saari, on about 10 tuottajaa näin niinku yhteensä. Ja tää Santo Wines edustaa sitä ehkä isompaa kärkeä. Kun on pieni saari, niin tietenkin volyymit on rajallisia, eli ei voi ihan mahdottomasti tehdä sitä viiniä. Avataan pullo. Vitsihän näissä Assyrtiko-viineissä on se mieletön hapokkuus, minkä ne onnistuu löytämään näihin viineihin. Kun ottaa huomioon, kuten ehkä saattaa kuvastakin huomata, soijaa pukkaa. Täällä on hemmetin kuuma, täällä on joku 35 astetta helposti varjossa. Mutta silti nämä viinit on ihan mielettömän happorakente ja siinä on tietty se mineraalisuutta. Tämähän on vulkaaninen saari, tai mitä se nyt järkevästi sanotaan, eli tämä on periaatteessa tuhkaperäistä maaperää, mikä pitäisi tuoda siihen viiniin semmoista tiettyä rakennetta, tiettyä semmoista tuhkamaista aromia. Risteliä alukset töhtäilee takana, niin tuhkamaista aromia, semmoista tiettyä body, semmoista täyteläisyyttä viiniä, semmoista ihan ihmeskummallisena tavalla, mutta maistaa tätä viiniä. Tässä on hyvin ehkä, jos siellä on kameran toisella puolella jotain ihmisiä, jotka tykkää Sauvignon Blanceista, niin tää saattaisi olla aika semmoinen mielenkiintoinen hyvä vaihtoehto semmoisille viineille. Eli tässä on hyvin tämmöistä aromikasta marjasuutta, semmoista mustamarjapensasta, mutta tässä on ehkä enemmän semmoista limeä ja sitrusmaisia aromeita, semmoista tiettyä mineraalista, semmoista kivikomponentteja siellä välissä, mutta maistetaan. Tuossa työmaa vierestä hirveä hälinä, mutta ei anneta sen haitata. Niin kuin äsken sanoin, Assyrtiko viineiltä voi odottaa aika mieletöntä hapokkuutta. Eli tässä on selkeästi semmoinen selkäranka. Ehkä tässä viinistä ei ehkä paras esimerkki näistä viinin tuottajista, niin tässä se tuntuu osittain päälle liimatulta semmoiselta Pepsi-hapokkuudelta, mutta niin, aromimaailma on ihan miellyttävä ja mun mielestä ihan hyvä esimerkki siitä, että tälläkin kuumassa ilmestyksessä voi tehdä tosi hyviä valkkareita. Käsittääkseni Alkossa löytyy tilausvalikoimassa yksi Santorinin Assyrtiko, muistaakseni Boutari-tuottajalla, joka on yksi Kreikan isoimmista viinintuottajista, joten jos mahdollista, niin käykää poistamassa ja kokeilemassa muutenkin kreikkalaisia viinejä. Ihmiset ei ehkä tajua, mutta täällä tehdään oikeasti mielettömän hyviä viinejä, niin kuin yleensä. Se on mikä läppä täällä on saarella, että ne tekee noin viiniköynnökset, ne tekee siitä tämmösiä linnunpesiä, eli semmosia pieniä puskia, ja se suojaa täältä tuulelta niitä rypäletertoja, koska täällä on välillä aika kova plosis, ja muuten ne rypäleet lähtis lentämään, mutta kun ne on semmosessa pienessä linnunpesässä, niin sitten mukavasti on siellä. Mitään kastelua ei ole, kuulemma yön aikana tämmönen niinku aamukaste kerääntyy sinne ja se on ihan tarpeeksi mitä ne tarvii. Joten tämmöisissä suhteellisen haasteellisissa olotiloissa, missä hirveästi mikään muu kasvillisuus ei menesty, niin viiniköynnös siltikin tykkää tämmöistä pienestä haasteesta, pienestä stressistä. Mutta niin näillä sanoilla voisin jättää tämän pienen klipin Santorinin saarelta. Käykää poistamassa tosiaan kreikkalaisia viinejä, varsinkin Santorinin Assyrtiko rypälelaikkeessa tehtyjä viinejä. Se on semmonen asia, mitä ehkä ihmiset pitäisi tietää, mutta ne ei vielä oikein tajua, että täälläkin päin maailmaa tehdään loistavia valkkareita. Mutta ei muuta kuin ensi kertaa meikä jää tänne ikävään auringonpaisteeseen nauttimaan näitä hyviä valkkareita.